muut ollut sitä mieltä, että oli jotain ilmiöitä. Paneeli ähky ja varsin varovaiset kampanjat. Ne on ollut kauhean tylsät vaalit. En minä nyt täysin laimeaksi kutsuisi tätä, mutta... Näissä vaaleissa ei ole mitään niin kuin jäätävää dynamiikkaa. Jopa Tyyne kannattaa tätä ajattelua. No näiden vaalien ilmiö oli siis se, että ilmiö syntyi ennen kuin vaalit oikeastaan edes alkokaan. Eli niin, kyllä Mika Aaltolan ehdokkuus ja hänen ympärillä pyörivä Gallup-keskustelu oli ilman muuta näiden vaalien ilmiö. Mutta se tapahtui vähän kovin paljon ennen kuin vaalikampanjat ja äänestäminen alkoi ja sitten se ilmiö pääsi hiipumaan. Näissä vaaleissa kiinnostavaa on ollut se, miten ei olla osattu täysin käyttäytyä. Ensimmäisellä kierroksella tämä nähtiin erityisesti meemivasemmiston ja kroonisesti online vihreän porukan kesken. Ja nyt tällä toisella kierroksella tuntuu, että kokoomuksella tai ainakin Stubbin kannattajilla ei meinaa ihan etupyörä pysyä maassa, vaan se on tukevasti ilmassa. Me puhutaan paljon Suomessakin polarisaatiosta, joka sinänsä on ihan oikea asia ja itse asiassa tosi vakavastikin otettava asia, jos ajatellaan yhteiskunnan kehittymistä. Mutta me ollaan itse asiassa ehdokkaita, meillä on toisella kierroksella kaksi liberaalia ehdokasta ja se kertoo mun mielestä siitä, Suomen muuttumisesta myöskin jotakin. Itse asiassa varmaan ihan hyvääkin. Eli suurin osa suomalaisista on kuitenkin aika maltillisia. Yhtenäiskulttuurin perintö ehkä elää edelleen Suomessa. Kyllä näissä vaaleissa näkyy se, että kansalaisia pelottaa sota. Nämä vaaliteemat sekä ehdokkaiden käytös kertoo turvallisuushakuisuudesta, vakauden kaipuusta. Hieman mua ehkä yllätti se, että kuinka paljon lähdettiin hakemaan samantyyppistä profiilia kuin nykyisellä tasavallan presidentillä on, koska aika useinhan se on mennyt silleen, että kansalaiset on halunneet juuri erilaisen. Kiinnostavinta näissä vaaleissa on ollut äänestysprosentin nousu. Se on tuonut poliittiseen keskustaan noin 150 000 uutta äänestä. Nämä on paljon siistimmät vaalit kuin 2012-presidentin vaalit. Ei mennä siihen. Se on hyvä. Siis se, että nämä on ensimmäiset presidentin vaalit, missä oikeasti puhutaan presidentin niin kuin toimivaltaan liittyvistä kysymyksistä. Että presidentin vaalit perinteisesti on aina käyty, ne keskustelut on käyty niin kuin sisäpolitiikan kysymyksistä ja tosi paljon itse asiassa semmoisista asioista, mihin presidentillä ei toimivaltaa ollenkaan. Näissä vaaleissa on keskusteltu tosi paljon ulkopolitiikasta ja se on itse asiassa ollut mun mielestä eri asia kuin aikaisemmissa vaaleissa. Ne ehdokkaat, jotka profiloitu näissä UTP-kysymyksissä parhaiten, pärjäs myös parhaiten. Heti presidentinvaalien jälkeen tulee europarlamenttivaalit. Euroopan unionin niin kuin jäsenvaltiot on suomalaisten yritysten keskeisin sisämarkkina, jolloin niin kuin sillä on väliä, kuka Euroopan unionin johtaa ja minkälaista esimerkiksi lainsäädäntöä siellä siis tehdään. Sen takia eurovaalit on tosi tärkeä asia. Hyvin pian kuntavaalit, eikä ne eduskuntavaalitkaan oikeastaan kovin kaukana. Me eletään poliittisen kahtia jakautuneisuuden aikaa ja se tulee näkymään entistä enemmän näissä vaaleissa, jossa puolueet on paljon enemmän framilla. Samalla Suomen talouden tilanne on edelleen tosi heikko. Agendalla on kolme asiaa. Talous, talous ja talous. Joten fiksu pitäisi nyt katseensa tulevassa kehysriihessä, hallituksen kaavailemisessa uusissa leikkauksissa sekä vuoden päästä jokoittavassa hallituksen puoliväliriihessä. Hallituksen puolivälitarkastelu niin määrittelee oikeastaan koko loppuhallituskauden. Suomessa työelämässä ja yhteiskuntaelämässä rakenteet, jotka on syntyneet 50-60-luvulla, on nyt murtumassa ja haetaan uutta tasapainotilannetta. Et yrittäjien kannattaa nyt hyvin tarkasti katsoa, mistä se uusi tasapainotilanne löytyy. Mun mielestä on erityisen kiinnostavaa seurata sitä, että miten tämä veronkorotuksia vastustava hallitus nyt sitten suhtautuu veronkorotuksiin mahdollisena tapana ratkaista tätä sopeutuskysymystä. Me tullaan puhumaan suurista säästöistä, pienistä veronkorotuksista ja sitten siitä, että mistä sitä uutta kasvua voitaisiin löytää. Jos yrityksillä on tähän mitään sanottavaa, niin ihan varmasti pääsee päättäjien puheelle.